järkyttävä vauhti. Tämä on aivan järkyttävä tämä Miika Takalan askel. Jos tuossa kehustelin omaa askelta, niin kyllä tämä vielä voiton vie. Ja siinä tulee kympin voittaja Miika Takala. Miko. Ja loistava loppukirja. Näin ja hyvillä tuuletuksilla Miika ottaa toisen uuden vuoden juoksun voiton. Miikan kotistudiolta heippa Tiralla. Tuossa tein juuri tuosta Kuokkalan testijuoksusta videon. Sitä tässä pohdiskelin, että miten jatkaisin. Sitä ennenhän oli Vaajakoskella 2008 vuodesta 2012, kun 2013 sitten siirtyi tuonne Kuokkalaan. Niin mietin, olisinko siitä tehnyt video, mutta en ainakaan vielä, kun en tuloksia löytänyt, enkä oikeastaan materiaalia. Ja keksin sitten tämän Pavilongin pamauksen. Uuden vuoden juoksu, että siitä voisi kyllä saada ihan hyvää matskua. Se on nimittäin kanssa tapahtunut, jota ei nyt enää ole järjestetty. Koronaan tyssäs ja koronan jälkeen ei ole enää jatkunut. Että 2019, kun se oli oma toimi, vai 2020, kun se oli, jo 2019 se oli oma toimi. Tämmöinen, että sai käydä juoksemassa ja laittaa sitten Facebookiin kuvan. Sillä osallistui ilmeisesti johonkin arvontaan. Itsellä se jäi tekemättä. Mutta 2018 oli se viimeinen kerta. Sen voitin. Silloin kävi se, että se polveen jänne kipeytyi niin paljon, että siihen tuli se pieni repeämä. Ja 2019 vuosi meni vähän pilalle, kun en mennyt vielä leikkaukseen muuta kuin loppuvuodesta vasta. Ja tämmöinen vamma sai, syntyi silloin 2018, olin mukana oliko se sitten 2007, kolme kertaa olin yhteensä, 2018, 2017 oli ja 2015 uuden vuoden juoksussa olin. Täällä aika hyvät nettisivut vielä Vaikoskien terällä, varmaan ne jossain vaiheessa poistui, niin mä ajattelin, että kiva kerätä talteen vähän sitä tietoa ja materiaalia ennen kuin ne sivut häviää. Touhu Häkkinen on ottanut hyviä kuvia, sieltä ne on ladattavissa, ne kuvat talleen sinne koneelle. Laitan tähän muutamia, laitan vähän linkkejä, mutta tämä Pavilongin pamaus oli aika isokin, 300 osallistuja oli, mikä on kyllä aika mukavasti niin parhaimmillaan, mutta 2014 vuodesta viimeinen, neljä kertaa sitten, 4, 5, 6, 7, 8, 5 kertaa kerettiin järjestämään. Tuossahan moneen vuoteen ei ole Jyväskylässä ollut sitten uuden vuoden juoksua, mutta Hippoksen maratonkerho sitten järjestää tuolla Killerin ravintolan lähellä kuntokeskus Buukineen uuden vuoden juoksun. Innolla menisin sinne, mutta saatan olla silloin Kanarialla, niin kuin tänäkin vuonna olin tammikuussa reissussa, niin en pääse ehkä siihen uuden vuoden juoksuun osallistumaan, mutta innolla olisin ollut sinne menossa ja toivottavasti saadaan hyvät perinteet tapahtumasta aikaiseksi. Tämä Pavilongin pamaus, tosiaan tämmöinen yksittäinen Jyväskylässä järjestetty tapahtuma, oli tällä kertaa niin kuin oman mielenkiinnon kohteena. Pistän blogilinkkiä tähän ja Otto Kaario muun muassa teki yhdestä, oliko 2017 juoksusta, teki videon, kohtuu lyhyen, mutta laitan linkin tästä siihen. Se miten kattelin noita Strava-segmenttejä, niin se yhdestä 5 kilometrin kierroksesta on tehty. Sitten on tosiaan 2015 ainakin oli toi valonkymppi. Nyt juostaan silloinkin juostiin Finlandia maratonin yhteydessä, mutta vähän eri reitillä nykyään, niin silloin juostiin ihan täsmälleen samaa kierrosta. Niin siitäkin on segmentti olemassa. Saattaa tilastopajasta jopa löytyä tuo mun 2015 aika noin 31.20 tarkkaa. Näkyykö tämä tarkkakin aika? 31.42, joo. Se oli ihan huippujuoksu. Ehkä en mä parhaita, mutta yksi parhaista juoksusta se, mutta ei ollut Pavilongin pamaus, vaan valonkymppi kyseessä. Sillä tietenkin luonnollisesti on,
on tota segmentti kärjessä tota kympin osalta, mutta tosiaan 5 kilometrin osalta myös on, oliko se 15:54 yksi kiekka. Tosiaan reittinä, niin kuin tuossa taisin, toisen videon kuvasin tämmöisen niin kuin näytötä tuosta, niin siinä selitin, että tota, se nousu sinne Kuokkalan sillalle ei ole mikään kovin onnistunut, jyrkkä ja hidas ja kapea ja keskivauhtihan siinä tippuu. Niin tota, tämmöistä vitosen kierrosta nyt ei ole sitten juoksutettu paviljongin pamauksen lisäksi tai tuon valonkympin lisäksi, niin sitten muissa tapahtumissa. Mutta tota, tämmöinen kohtuu lyhyt video tästä tapahtumasta, uuden vuoden juoksusta, jonka nimi oli Paviljongin pamaus. Mitä ajatuksia tämä herätti? Edellinen video keräsi katsoja, mutta ei yhtään kommenttia. Onko näin, että ei ole tarvetta kommentoida, että sen verran hyviä videoita, että ne sitten riittää. Mutta tota, tein tästä tämmöisen koosta videon tästä juoksutapahtumasta nimeltä Paviljongin pamaus. Morjesta, morjesta. Kyllä tuo segmentti, mikä on tehty yhdestä Paviljongin pamauksen kierroksesta, 5 kilometrin kierroksesta, melko tasasta on täällä, kun mennään Jyväsjärveä, mutta sitten tuota Kuokkalan sillan kohdalla reilu nousu, tämmöinen serpenttiinityyppinen, ja sillalla aluksi vähän nousua vielä, sitten hyvää alamäkiä ja tykitys tuonne Lutakkoon. Reittiennätys mulla on tosiaan 15.53 2015 vuodelta. Kuvat on 2015 uuden vuoden juoksun, niin löytyy tota tietoa, kilometrit löytyy. Sitten täällä on matched runs, niin täältä löytyy 2017, meni jo enempi aikaa kuin 15, mutta valon kymppi on myös samalla reitillä vedetty 2015, niin sekin löytyy täältä Stravaan kautta. Ihan mielenkiintoinen.